terkkuja Kreikan Tsakintosista. Me lähdettiin tällaiselle aika extempore lomalle. Tässähän kävi nyt niin, että me tultiin siis, nyt on sunnuntai, me tultiin keskiviikkona. Mehän ollaan oltu 3 vuotta asuttu nytten maalla. Ja ennen meidän maalle muuttua, niin me oltiin silloin Kreetalla mun sisko ja hänen miehensä kanssa. Oltiin viikon lomareissulla silloin ja sitten oikeastaan muutettiin sen jälkeen maalle. Ja ollaan oltu siellä tiukasti se 3 vuotta kiinni eläinten kanssa. Ja varsinkin nyt kun on eläinsuojelukeskus, niin hoidettu eläimiä tosi tiiviisti siellä. Ja mietitty sille, että olisi kiva ehkä joskus lähteä jonnekin, just jonnekin vähän sille irtiotto siitä arjesta siellä, että vaihtaisi maisemaa, kävisi ehkä joku ulkomaanreissu tekemässä. Mutta sitten toisaalta hyväksytty se, että se ei ole mahdollista, kun ei ole niin kuin lomittajaa eikä niin kuin sille pysty lähteä niin kuin helposti, niin se on ollut ihan ok. Mutta meille sitten aukesi mahdollisuus. Mun sisko ja hänen mies oli lähdössä siis tänne Kreikkaan ja sanottiin, että ei olla pääsemässä mukaan, että ei se ole mahdollista nyt tällä hetkellä. Ja kas kummaa, me sitten vähän niin kuin monen sattuman kautta, niin törmättiin erääseen hyvään tyyppiin ja sitten kysyttiin häneltä, että mites hoituisi tommonen lomitushomma viikon ajan. Ja hän oli ihan super innoissaan. Hän on tosi luotettava hyvä tyyppi, jolta hoituu niin kuin monenlaiset eri eläinlajit, vähän eksoottisemmatkin. Niin hänellä sattui olla just sama viikko vapaata omasta työstään, kun oli meillä tää lomareissu tiedossa. Niin sitten siinä kävi niin, että hän meni nyt meille sitten viikoksi asumaan ja me päästiin lähteä tänne Kreikkaan. Ja tää on ihan uskomatonta, me ollaan oltu ihan super innoissaan ja eka päivä meni vähän sillä, että me ei oikein edes tajuttu, että me ollaan täällä. Että jotenkin kesti vähän aikaa päästä sellaiseen lomamoodiin ja vähän rauhoittuu. Että siinä on kuitenkin aika paljon järjesteltävää, että päästiin lähteä, että lomittain oli helppo niin kun jäädä sinne, niin piti monta asiaa hoitaa hyvissään etukäteen. Niin se oli vähän härdellii se lähteminen, mutta nyt ollaan päästy kyllä hyvin lomamoodiin tässä 4 päivän aikana. Ja ollaan reissattu ympäri tätä saarta. Tämä Tsakintosin saari on tosi kaunis. Me ei ole ikinä oltu täällä Juhan kanssa aikaisemmin. On kyllä aikaisemmin. Me oltiin siellä Kreetalla silloin 3 vuotta sitten. Sitten mä oon ollut lapsena Kossilla. Joskus Roodoksella. Mutta itse on tullut tosi vähän matkusteltua, mutta ne muutamat kerrat mitä on ollut, ne on ollut kyllä Kreikassa. Mutta tämä Tsakintosin saari on tosi kaunis. Ja me vuokrattiin porukalla tila-auto, kun on lapset ja paljon tavaraa, meitä on monta henkeä. Niin se on osoittautunut tosi hyväksi. Me on päästy liikkumaan tosi hyvin ympäri saarta. Täällä on jyrkkiä nousuja ja aikamoisia tommosia kukkulareittejä, mitä me on vedetty, niin on ollut hyvä päästä autolla niihin. Ja on päästy erilaisille rannoille käymään. Eka päivä oikeastaan me rentouduttiin ja yritettiin päästä sen lomamoodiin ja katsottiin vähän meidän hotellin lähialuetta. Mutta sitten tiistaina me lähdettiin vähän pidemmälle autoretkelle. Me lähdettiin etsimään rauhaisaa jotain puukamaa, koska oli tosi tuulinen päivä ja meidän lähin hiekkaranta oli ihan tosi myrskyinen. Niin me lähdettiin sitten autolla. Minneköhän päin se nyt oli? En muista paikan nimeä, mutta siis mentiin tosi korkealle kukkuloille, kierreltiin silleen, että oikeasti vähän huimas. Ja sit kun oli tosi kova tuuli, että kun me välillä noustiin autosta pois, niin mennettiin lentää tuulen mukana. Se oli vähän crazyä. Mutta löydettiin sitten semmoinen pieni poukaa, minne piti kiivetä tosi semmoista kivikkoista polkua ja tämmöistä. Se oli vähän semmoinen lapsillekin seikkailu. Ja siellä oli tämmöinen ihan pieni ranta. Se oli ihan meidän omassa käytössä pikku ranta. Niin meri oli kyllä sen verran kylmää, että kun oli ollut semmoinen myrskyinen keli, niin meri oli sekoittunut, niin se oli aika kylmää. Ihan tälle avantouimarillekin, niin se tuntui kylmältä. Niin Juha ja Julia kuitenkin meni tosi reippaasti ja rohkeasti sinne ja Juha kävi vähän pidemmälläkin sukeltelee ja sitten siinä oli tosi matalaa, niin Julia pystyi siinä kanssa kivasti uimaan. Mut se oli tosi kiva paikka ja sitten se meri oli tosi turkoosi. Se on ihan jotenkin epätodellisen näköinen se, miten turkoosi se meri voi olla. Niin oli tosi kiva reissu. Harmitti vähän, kun oli paljon roskia ympärissä. Mä rupesin kerään roskia siellä. Mut sitten mä olin kerännyt yhden säkillisen roskin. Mä huomasin, että siellä oli varmaan niin kuin monta jätesäkillistä lisää. Niin sehän oli ihan loputon suo. Mutta ehkä niin kuin ajatuksen tälle mä Instagramiinkin heitin, että jokainen voisi niin kuin omien roskien lisäksi. Niin kerätään aina kaverienkin roskat, jos on jossain rannalla tai jossain luonnossa. Että jos jokainen aina keräisi sen pussillisen silloin tällöin, niin se on ainakin parempi kuin ei mitään. Ja joo, sitten oikeastaan eilinen päivä, niin me oltiin Tsakintosin kaupungissa. Pidettiin semmonen kaupunkipäivä. Eiku hetkonen, tästä välistä jäi se. Oltiin myös kilpikonna paikassa. Hei joo, hetkonen, nyt mä olin jo perjantaina, torstaina. Me oltiin Gerasaka Beach nimisellä kilpikonna rannalla. Siellä oli tämmönen merikilpikonnien suojelukeskus. Ja siellä oli semmoista informaatiota aika paljon, että miten turismi esimerkiksi vaikuttaa kilpikonniin ja miten kalastaminen niin isoilla verkoilla, miten niiden verkkojen mukana tulee tosi paljon myös niin kaikki muitakin mereeläviä kuolee. Niin siellä oli paljon tämmöistä niin informaatioa.
Siellä oli myös muutama toipilas kilpikonna, oli semmoisissa, semmoinen niinku toipumisalue, missä niitä oli. Et muuten siellä ei ollut niinku tämmöisiä vangittuja kilpikonnia, että ne niinku hoitaa niitä, jos rannalla näkee tai muuta, niin sitten auttaa niitä. Se Kerasaka Beach on semmoinen, minne kilpikonnat tiettyinä aikoina tulee munimaan, niin sitten nämä työntekijät käy merkkaamassa ne paikat, missä niitä munia on, semmoisilla puisilla kehikoilla, että jos tulee turisteja, niin ne ei riko niitä munia tai mitään tapahdu. Ja muutenkin oli neuvottu, että jos näette kilpikonnia, jotka ovat hädässä, niin pitää mennä sanomaan ja tälleen. Et se oli tosi mielenkiintoinen reissu, mutta siellä oli se myös, mikä kiinnitti huomion tai mitä niin kun etsittiin, niin oli semmoinen turvallinen ranta lapsille, että kun on pienten lasten kanssa, niin on tosi tärkeää, että on semmoinen matala, hyvä ranta, missä on kiva niin kun viettää aikaa, niin siitä mä luin sitten etukäteen, että se oli nimenomaan niin kun lapsiperheelle kehuttu paikka. Niin me oltiin siellä monta tuntia, Julia pääsi testaa sen uutta maskia, me ostettiin, täällä kaupoissa myydään tämmöisiä kivoja lasten tommosia käteviä maskeja, mitkä peittää koko naaman, siellä pystyy puhuukin siellä maskissa kaikkea, niin se on niin kun lapselle aika hyvä harjoitella tommoselle sukeltamista. Niin hän ui monta tuntia siellä, sukelteli ja katteli pikkukaloisia rannassa ja se oli Julialle eli tosi kova juttu. Eli tosi mieluisa päivä. Mut joo, siellä meni oikeastaan sit se päivä. Mentiin illalliselle vielä sitten, mutta sitten perjantai, eli eilen. Ei kun, nyt on taas joku päivä jäänyt välistä. Ja mä en enää pysy mukana, mitä mä tehtiin, mutta joku päivä eilen, lauantai. Olimme siellä Tsakintosin kaupungissa. Ja pidettiin tämmönen kaupunkipäivä ja oli tarkoitus mennä sinne, kun et olisi ollut markkinat. Mutta ne markkinat olikin ihan superpienet, siellä oli ihan pari kojuu vaan, myy jotain vihanneksia. Niin lähti sitten kiertelemaan Tsakintosin kaupunkia. Se on tosi kaunis paikka. Ja siinä on ihana se satama-alue, kun on turkoosi meri kimmeltään koko ajan siinä vieressä. Ja ihan niin ravintoloita, putiikkeja, kivoja puistoja. Me käytiin leikkipuistossa, koska Julia varsinkin niin halusi bongailla kaikki leikkipaikat. Niin me sitten katseltiin niitä välillä. Meni kanssa muutama tunti, mutta me sitten mentiin loppupäiväksi eilen rannalle. Me löydettiin ekona päivänä jo ihana ranta, mikä, mä en tiedä se rannan nimeä, mutta Secret Beach Restaurant on se ravintola, mikä on niinku sen yhteydessä, että siitä sai vuokrata sitten tollasen aurinkotuolin ja sitten siihen tarjoiltiin siihen rannalle. Niin se on ollut tosi kiva ja siinä on myös kiva ranta, semmoinen pitkä ja tasainen ja semmoinen matala. Ja Julia tykkää uida siihen. Se on meidän hotelli aika lähellä siinä Chilivissä. Se on hyvän matkan päässä ja siinä on myös kävelymatkan päässä ihan niin ravintoloita. Siinä oli semmoinen perheyritys, siinä oli, heillä oli niin kaksikin ravintolaa siinä. Niissä oli leikkipaikat, mikä oli tärkeää. Tällä kun on perheenä ravintolassa ja lomalla, niin se, että on pienen lapsen leikkipaikka, niin se on niin vanhempien syömisen kannalta ihan hirveän hyvä juttu. Niin niissä ollaan ollut itse useammankin kerran syömässä. Mutta eilen mentiin sitten aikaisin nukkumaan, koska tänään on veneretki. Ja tää tuli meille ihan yllätyksenä meidän... Siis matkakumppanit, mun sisko ja hänen mies, tuossa päättivät repästä, että vitsi, tuolla on niin paljon paikkoja, minne ei autolla pääse, että on kaikki sanonut, että pitäisi just mennä niin kuin merelle, että pääsisi niin. Niin he päättivät vuokrata meille tällaisen privaatti veneretken saaren ympäri. Me ollaan tänään koko päivä tuolla merellä ja kierrellään kaikki nähtävyyksiä ja paikkoja. Niin tästä tulee aikamoinen päivä. Ja nyt on ollaan kyytiä, ei ole vielä näkynyt. Toivottavasti ollaan oikeassa satamassa. Seikkailu on seikkailun perään.
Voisin tässä odotellessa vielä, kun odotellaan meidän kyytiä, niin kertoo vaikka meidän hotellista, jos joku on lähdössä tänne Tsakintosiin. Ainakin tosi oli moni siis seuraajista, mitä mä Instassakin juttelin, niin tosi moni oli lähdössä Kreikkaan tai just suunnittelemassa Kreikan reissua. Niin. Siitä meidän hotellista, eli Planos Hotel, 3 tähden, aika perushotelli. Se on vähän sitten rempattu, että se on tosi siisti ja niin kuin silleen kiva ja hyvä henkilökunta, mukavia tyyppejä. Siistit huoneet, meiltä näkyy vähän merikin sieltä parvekkeelta, niin se oli mun mielestä kiva. Ja siellä ei mitään ihmeellistä oo, että meilläkin silleen, että kun ei vietä paljon aikaa hotellilla, että just seikkaillaan paljon, niin se on ihan hyvä. Että jos haluaa sellaisen hotelliloman, niin ei ehkä niinku paras mahdollinen. Että siinä on kuitenkin aika pieni se allasalue, siellä ei mitään ohjelmaa ole, eikä mitään semmoista erikoista, eikä tietääkseni mitään hoitojakaan saa tai mitään semmosia. Että jos haluaa ihan semmoisen, että haluaa maata viikon hotellilla, niin joku semmoinen sitten ehkä muu, missä oikeasti on kaikkea vähän actionia. Ruokapuoli, siis aamupalat on ollut ihan hyviä, monipuolisia, on ollut hedelmiä ja kaikkea perusjuttuja. Kaikki muut ruokailut on ollut vähän monimutkaisia. Me ollaan pari päivää yritetty selvittää, että miten se homma toimii, mutta se on ollut aina vähän sekavaa. Mutta siis ilmeisesti vaatii siis all inclusivein, jos haluaa syödä niin kuin muina aikoina, kun se sovittu aamupala. Eli jos ottaa sen hotellin kanssa, ottaa se all inclusive, jos saa just etukäteen vähän edullisemmin, niin sit saa syödäkseen, koska muuten se oli jotenkin, me ei ihan tajuttu. Me yritettiin päästä syömään sinne iltaisin, mutta se ei ihan onnistunut. Täällä on vähän actionia taustalla. No niin, tuossa tuli eräs mies sanomaan, että hänellä on pikkuinen vene, millä hän nyt hakee meidät ja vie sit sille isommalle veneelle. Niin nyt pistää kamat kasaan ja hypätään hänen kyytiin. Katsotaan mihin päädytään, kun on seikkailuvassa. Täällä on useampikin lähdössä meriseikkailulla. No niin, nyt lähdetään veden retkellä. Eläkää mitään nie. Aika kivaa. Joo. Tuolla moniskin on tuli mani. Tosi sumustaa vielä, mutta ei käytä tästä hälven. Meillä on sille, että jos me lähettäis niinku omalla porukalla reissuun, niin se olisi aika semmonen budjettiloma, että niinku käytäis jossain yli syömässä silloin tällä. Aina se perussentti, ettei ois hirveesti niinku ylimääräistä laittaa minkään hienoihin juttuihin. Mutta siis kun hänen mies on semmosia, että he tykkää niinku, kun he ovat lomalla, niin tehdä asiat vähän niinku isommalla kaavalla. Ja he haluaa myös hemmotella meitä ja lapsia, niin me ollaan tosi innoissa ja kiitollisia, että he mahdollistaa tämmösiä juttuja meille, tämmösiä ekstra juttuja sit näillä lomilla. We like this boat more. Have you checked the boat? It is a nice boat. No, we don't have it. Okay. Niin, nyt me ollaan jonkin aikaa tässä tehty matkaa ja tuossa matkalla niin käytiin muutamia semmoisia nähtävyyksiä katsomassa. Eli tää venehän tulee kiertää kuin saaren ympäri, niin sit samalla katsotaan kaikki nää, mitä täältä niinku veneen tyylistä näkee parhaiten. Niin käytiin muun muassa, ehkä tää Tsakintosin semmonen kuuluisin nähtävyys on se Haaksirikkoranta. Niin siellä on tämmöinen tarina kertoo, että oli joku tämmönen, mikä se oli, joku tupakan salakuljettaja, jolla oli semmonen iso laiva. Ja sit sillä oli sillä bensa loppunut ja sit se ei saanut sitä pistää ja se laiva ajautui sinne rannalle. Ja nyt kaikki käy katsomassa sitä laivaa sitten, kun se on siellä. Ja siellä oli aika paljon turisteja, että me ei rantauduttu siinä, että me oltiin siinä ja katteltiin ja kuvattiin. Mutta ei jääty siihen sen enempää olemaan. Oli kyllä tosi upea paikka. Ja siinä matkalla myös pysähdyttiin sitten, muutenkin mentiin tommosia luolia. Täällä on tosi korkeita kallioita ja sitten on tommosia upeita luolia, missä pääsi niin kuin noinkin isolla veneellä, niin pääsi sinne vähän silleen luolan sisälle.
vielä pienemmällä vedellä jotkut meni sinne ihan niin vähän syvemmällekin. Mutta aika niin kuin mielettömiä paikkoja. Sitten toi meidän laivan, kun mä puhun laivasta, kun se on niin iso vene, mutta veneen kapteeni sanoi, että hän haluaa viedä meidät jonnekin vähän rauhallisempaa paikkaa, missä turisteja niin paljon, että voidaan siitä rantautua ja pitää taukoa, niin tultiin sitten tämmöiselle. Tää on kyllä tosi rauhallinen, täällä on meidän lisäksi kaksi ihmistä. Ja tää on tämmönen kalkkikivikallio ja ranta. Täällä on tosi valkoista just nää, niinku, nää kivet ja kaikki. Ja toi meri on ihan siis epätodellisen turkoosi, että just vaan jää tuijottaa, että ihan kuin olisi joku postikorttimaisema. Ihan mieletön paikka. Mutta aikamoinen aallokko. Ei välttämättä lasten kanssa uimiseen ehkä paras mahdollinen nyt, kun on tommonen aallokko. Mutta siskon mies meni snorklaamaan taas. Hänellä on kaikki märkäpuvut ja kaikki mukana, niin hän lähti tonne seikkailemaan vähän. Tässä pidetään pieni evästauko ja sitten jatketaan matkaa. Jossain vaiheessa ehkä mennään syömäänkin jonnekin sitten. En tiedä mennäks me jonnekin. Mihin me mennään, mutta kapteeni tietää. Me vaan mennään mukana. Olen oralla. Oletko sinä oralla? Oi, oralla. Oi. Näitä kaloja. Kilpikonnia. Ei ollut kilpikonnia. Valkoisia kiviä ja oli siellä pieniä kaloja. Paikkeli näin isältä. Se näytti näin isältä. Ja vuola. Mennään tuolla ahtaapäivän kautta. Selvittiin hengissä. Everything okay? Yes. Thank you so much. It was amazing. You're welcome. Yeah. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Bye bye. Do you have your card? Tultiin tämmöisen Sunset ravintolaan. Mikhailis vai mikä tänne oli? Mikhailis. Täältä kuljettaa tuota korvaa. Kivasti auringonlasku. Vähän taas tullut tuollaista pientä sumuuta. Se ei meitä häiritse. Olemme nälkäisiä, joten täällä varmaan on hyvä ruokaa. Vähän huimaa. Kuinka paljon tässä on korkeutta? Onko monta sataa metriä? On, mutta se täytyy kädestä katsoa. Voi miten korkealla olemme. Täällä näkyy laiva.
Onko se merirosvolaiva? Miksi sinä olet pommutaita? Minä olen merirosvo. No niin. Cliffhanger. No niin, siitä vaan hyppää uimaan. Annina. Pitää kysyä, että sä lähdit toi kulmapöytä tuosta. Hello, private beach. No niin, nyt on oltu viikko Jackintosissa. Tämä viikko meni tosi nopeasti, siis ihan supernopeasti. Me ollaan joka päivä tehty kaikkea aamusta iltaan. Juha ei muuten näkynyt varmaan. Niin, mäkin olen tämän reissassa mukana. Juha oli kanssa mukana, mutta se on kuvannut niin paljon. Oletko jossain vilahtanut ehkä? Niin. Siis mä enää muista, että mitä me ollaan kuvattu. Eikä me ole kuvattu ihan kaikkea, koska me ollaan myöskin... Lomailtu. Myös lomailtu, otettu loman kannalta, koska niin harvoin päästään matkustaa. Mutta ihan niinku itsemmekin kannalta haluttiin videoida myös paljon tältä materiaalia, koska ihan muistoksi. Niin kyllä, myös katsottiin reissua vanhoja matkavideoita, niin se oli lapsillekin kiva, kun he ei oikein muista mitään, tai Juule ei muista mitään niistä. Tämä oli Liivelle eka reissu, mutta aina oli kiva katsoa, niin kiva myös jatkossa sitten katsoa näitä tästäkin reissusta. Mutta kiva tietenkin myös jakaa teidän kanssanne näitä kaikkia juttuja. Ja nyt alkaa kotimatka, me tultiin hakemaan sisko ja sen mies tästä heidän hotellilta. Heillä on tämmöinen aika hieno, en tiedä näkyykö hirveästi mitään, mutta tämmöinen tosi cool hotelli. Ja sitten lähdetään lentokentälle ja kohti kotia. Ihan kiva palata. Ihan kiva levää sinulle. Ihan kiva palata. Jotenkin ihmeellinen fiilis, kun on ollut kuitenkin viikon erossa kaikista eläimistäkin. Niin kyllä. Ihan oudolta. Niin kyllä. Me on kyllä tiiviisti soiteltu ja viestitelty eläintenhoitajan kanssa. Hän on mennyt ihan superhyvin, pärjännyt tosi hienosti siellä. Ja silleen, niin se on ollut niinku semmoinen niinku rauhallinen olo olla täällä. Kyllä. Tietää, että siellä on kaikki hallinnassa, niin ei ole niinku mitään hätää. Eli eiköhän me ota toinen viikko perään. Nyt pitää päästä välillä kotiin. Käykää kommentoimassa, jos teille on tiedossa jotain ulkomaanmatkoja lähiaikoina, ja jos olette menossa, niin minne, niin olisi ihan kiva tietää, ketkä muut matkustaa. Koska musta tuntuu ainakin, että Instagramissa kun kysyy, niin tosi moni oli menossa Kreikkaa, tai just ollut. Tai just samaan aikaan lähdössä, niin se on jotenkin hauska. Tosi moni menee nyt Kreikkaan. Joo, se on semmoinen suosittu varmasti. Niin, kyllä. Mutta nähdään Suomessa. Nähdään Suomessa. Moi moi! Moi moi!